Finlandia Marathon paviljongissa. Täällä on tota numeroitten jakoja, niin kisaa kanslia. Asiiksi tämän vuoden sponssi. Kuvailin tuossa vähän fiiliksiä paviljongin alueella tosiaan lähtöperinteisesti on. Vettä tulee luultavasti koko päivän, mutta tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan SM-maraton vuosimallia 2024 10 minuutin päässä alkamasta täältä Lutakon aukiolta. Eilen oli se valonkymppi samalla reitillä osittain, mutta tonne tota Alban suuntaan meni 25 kierrosta. Oma juoksu ihan hyvä, 35-53 kun se oli nelossia. Ehkä 3-5 tavoittelin, ei mennyt. Semmosta 3-5 keskivauhtia, ihan hyvillä sykkeillä. Kuitenkin kisa vuoden parasta toistaiseksi. Tämmönen en kuvailu eilen ja muuta, mutta eilistä kisasta lyhyt yhteenveto tähän. Kohta lähtee miehet ja naiset SM-maraton yleinen ja sitten myös vetskut, eli aikuisurheilijat. Sitten 30 ylöspäin lähtee myös maratonille. Tsemppiä. Mä pääsen helpommalla tänään. Joo. Seuraatte mua vaan. Okei, hyvä juttu. Eteeksi reitin. No niin, hyvä. Joo, kyllä. Mä oon valittu tosi vaan kärkijuoksijan, että siellä viihdytte, niin sitten. Joo, kyllä. Tämä ei Oskarillakaan. Mä ajattelin, että sulla olisi ollut. Joo, ei valitettavasti. Ei voi muuta sanoa kuin terve menoa. Se on oikein hauskaa. Minuutti oikeastaan enää jäljellä. Muutaman parantunut juosseena. Sitten mennään. On todella hieno homma. Kuinka moni lähtee oikein innosta puhkuen matkaan? Käsi ylös. Näin. Pohjois-Korea vai? Sieltä lähtee. Julius Taskinen heti kärjessä. Kovaa lähdettiin. Luulot pois heti. Joo, Julius Taskinen. Luulot pois meiningille. Aika räväkästi liikkeelle. Heti on parikymmentä metriä jo ero. Hyvä. Hotelli Alba. Tässä on sillan yli sitten tonne Kuokkalan puolelle. Kärjessä Oskar Holmström, Julius Taskinen, Kari Heikula. Toinen kilometri vasta menossa. Homma on vielä auki. Iiro Tasiksen mainokset muuten täällä tällä kertaa. Vejätkäät! Hyvä porukka, hyvä! Jaa, siellä on kärkiautokin tällä kertaa. En tiedä, onko koko matkan ajan. Tuskin. Odotettavissa on alle 2-2-5 alitus. Ja kova aika. JK on Teemu veikkasi jopa 2.35 aikaa. 2.33 aikaa. Katsotaan. Naisissa Emilia Siltanen, Suvi Miettinen. Ainakin kovimmat. 2.40-2.45 aikaa ehkä. Ite arveen, mutta katsotaan. Toinen kilometri tulee nytten. Oli kova aloitus. Omalla kellolla 3:10 paikkeille jopa.
En tiedä. Okei, tää ei ottaa 5 kilsan väliaikoja, niin ei näy sitten toi toinen kilometri. Maratonarit tulee. Juttupiste ensimmäinen. Tää Tommi Ekblomi tarjoaa juomia, en tiedä kenelle. Kenenkä valmentaja mahtaa olla. Kestävyysjuoksun lajipäällikkö, entinen huippujuoksija. Tommi Ekblom oli siinä. Hyvä J.K. Kuokkalaan sille. Koville joutuu. Siinä oli Lahden järvi, hyvä. Kattavassa. Jätkät! Toinen juotto täällä Viherlandian kohdalla. En tiedä, ottaako pojat nyt hörppyä täältä. Moro moro! Kärki tulee! Maratonarit tulee! SM-maratonarit! YM! Nyt on uutta baanaa, mikä valmistui tai asfaltoitiin torstaina ja tänään lauantaina juosta. Että on varmaan jäähtynyt. Pertti Pernu tuolla kuvailee maratonareita. Hyvä, hyvä. Tuosta tulee hyviä kuvia. Tuttua asuin tuossa sillan takana oikeastaan. Tuttua aluetta tämä. Leveitä baanaa, 5 metriä pitäisi olla vissiin nykyään leveys. Parilla metrillä suunnilleen levennetty, eli tuota reunavalliakin käytännössä levennettiin. Eli ihan mursketta ajettiin ja levennettiin baanaa. Tähän tulee useampi kaista sitten pyöräilijöille, kävelijöille ja näin pois. Ainakin tämän päivän lehdessä luki. Tästä näkee myös, että tämmönen levennys on tullut tähän huomattava tuolta rampilta, kun tullaan. Tuttuja alueita. Toinen kohta on tää keskisuomalaisen silta. Ei mennä tonne, vaan mennään suoraan. Tää on ihan uusi itse asiassa, niin säästyy tuommoinen yksi nousu. 4 kertaan nousu. Korkeusero. Toiselle kierrokselle lähdetään seuraavaksi. Kärki tulee. Noin 400 metrin pääsee näin. Sieltä tulee kärkipyöräilijä vuoden 2013. Maratonin Suomen mestari täältä Jyväskylästä Miika Takala johdattaa. Täällä on kova luokan jänikset Jyväskylässä aina ja niin on nytkin. Eli tässä menee viesti SM-maratonin siinä on juotto monille, saako pulloja pojat? Toivottavasti saa. Täällä taas. 17.06 tää neljäs, eli 20 kohdettunut vitonen. Vähän vauhti tippunut, Oskar Holmström on vetänyt kyllä tosi pitkään. Täällä rumpuryhmä kannustaa. Ja joo, katsotaan paljon puolikkaan väliaika. Se on 1:11 pintaa ehkä. Näin, Miika Takala etupöydällä sieltä tulee. 1:11 mennyt ja tosiaan aikaa. Ja sitten katsotaan, seurataan tässä vähän ilmeitä. Kaikki ovat vielä aivan tyynenä. 1:11, joo. Ja nyt puoli matkaa on juostu. Ja vieläkään ei 1:11. Hyvä aikaa! Joo, 1:11. Hyvää vauhtia kyllä kärki. Alle 2:23 menee. Tauksia tulee ihan kohta, tiedoksi vaan. Kohta Heikkula sieltä tulee tähän Lutakon aukiolle ja starttaa sitten viimeiselle kierrokselle. Jonas Strandvall tulee
tuonne edelliselle väliaikapisteelle 1.45.23. Ja näin, Kari Heikura, Polvijärven urheilija, tekeekö hän jymyfaukon tänään? Oli kyllä näitä yksiä mustia hevosia tässä kisassa, mutta tämä olisi kyllä paukkujen paukku, jos Kari Heikura tässä huuttoisi Suomen mestaruus kultaan. Ja näin Heikura meni vielä, kuka on vaikoittanut siellä kärkityöllä ja edellä. Ja alle kahden kahden tänään aika, kahden kahden kahden. Ehkä. Meneekö alle kahden kahden kahden? Meneekö? Kari Heikura, Polvijärven urheilijat, räjäyttää pankin täällä Jyväskylässä. Ottaa Suomen mestaruuden. Kari Heikura tekee kädellä siinä sen liikkeen, mikä kuvastaa sitä tyytyväisyyttä. Mies on kyllä täysin alle onnistunut. Ei voi muuta sanoa. Oli täydellinen juoksu Heikuralta. Mahtava veto. Ja on kyllä sellainen jymypaukku. Karapella on hyvä tuo reitti. Ja sitten Hannu Gramperin nimi tulee näkyviin seuraavana 3.35 on eroa tuolla ennakkopisteessä. Ja näinkö Gramperi jatkoa sitten. Siinä oli päivän mestari. 2.21.30 taisi olla aika. Ei ole vielä mitään. Juoksee ihan loistavasti myös. Näin kepeästi tulee Gramperi siitä maaliin. 2.24.06 eli 2.36 jäi eroa tuohon Heikuraan. Ja sitten Oskar Hannu suomalaisten maratonarien huipulle heti peräkkäisinä vuosina Suomen mestaruusmitalleja. Kari Heikura, Polvijärven urheilija, Suomen mestari, Hannu Gramperi, Lahden Ahtera, hopea ja Oskar Hannu on SJS Bronze. Tämä on mitallista selvinnyt. Jouni Mörsky lähti miehet 30 sarjassa kolmannella tilalla viimeiselle kierrokselle. Ja Anni Tonder joutsenut kullerona 35 sarjan kolmantena. Viimeiselle kierrokselle on parannettu 1 minuuttia 1 sekuntia. Julius, pystyt kävelemään. Pakata 2 mallia uudet kengät. Paisan kavereiden Jaana Strandvalaan saa siellä sitten tämä. Sinnikkäästi tulee nuori mies sieltä, kaikkein nuorin juoksija tässä SM-maratonilla, 25-vuotias, ottaa tänään Suomen mestaruus. Niin kävelyksi Julius. 2.34.32. Viimeiselle kierrokselle lähdettäessä oli ja Karin kanssa. Tämäkin maraton samassa juostu, ryhmässä, niin se on nuorelle maratonille. Raha laittaa pankkiin sitten niitä tulevia kisoja varten. Vielä ei tullut sitä täyspottia asti. Juoksija ottaa Suomen mestaruuden täällä Jyväskylässä 2024. Hieno juoksu, 2.45.49 on kohtuisen loppuaika. Tekee siinä uuden ennätyksen. Raastaa. Siinä oli Matti Kärkkäinen maratonilla. Vanha kaveri, teinikaveri. Hyvä IK, hyvä. Hopea ja kohta sieltä IK-juoksija tulee tässä. Emilia Siltanen ottaa uransa ensimmäisen henkilökohtaisen Suomen mestaruusmitalin 41-vuotiaana maratonilta. Näin Siltanen kovaa urakka takana. Mieliksiä Laura Eloranta ja 2.15 Marko Hänninen ja Paavo Pajunen. Ja mielenkiintoista on nähdä, millaista vauhtia tuossa sitten lähdetään. Siellä on kovia juoksijoita kyllä mukana. Ja katsotaan, ketä sitten on todellisuudessa viivalla, kun alkaa mutta väliaikoja tulemaan. Petsarannaa Harri on siellä ainakin kärjessä. Täällä on paljon juoksijoita. Tuolla meillä ollaan.
Niin, 2 tuntia. Tää on paljon porukkaa. Bronssinen mitali ja kulmoskorke odottaa Oskar Holmströmiä, Espoo IF. Kaksi, 24-21. Neljänneksi ylsi tänään Aki Nummela Helsingin kisaveikoista. Kaksi 53-18. Kello vähän vajaa 8. Roskat kerätty reitin varrelta. Kilometrin kertomerkit keräälty. Kyllä, opasteet joo. Keräälty. Kyllä on tuota niin Miika kunnostautunut taas hienosti tuota etupyörässä. Urheilijana, etupyöräilijänä, reitin putsaajana ja tästä esimerkillä ja johtamista. Hymöörille joo. Joo, mutta tota, kello on kohta 8. Joo, tässä on vielä hyvää peliaikaa. 4 tuntia tähän, tälle päivälle. Video valmistuu ja Esa käy katsomassa video. Morjesta. Esa käy.